and this is good. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Siinähän sä oot. Mitäs? Lainaa sun purologian kirjaas. Unohdin omani. Ei mulla oo. Voitko tarkistaa? Joo, mut kohta mä myöhästyn siitä jutusta. Mistä on myöhässä? Rauhaa! Mikä Duusilla on? Onks kukaan teistä huomannut siinä mitään outoa? Duus, joo, ei tää varmaan oo mitään, mut äsken... Ai moi, Duus! Vai oli se koulun alapuolisissa katakombeissa operethan kanssa? Se... Toi ei oo sen tyylistä. Ota selvää. Sen kaappi. Se esti mua näkemästä sinne, mut se ei voi estää Spectraa. Mitä näet? Kaapissa näyttää olevan kaunis kukkakimppu. Ja kortissa lukee mun pikkuiselle. Nyt Rio, minne sä meet? Sanomaan operetalle suorat sanat. Kaikki saa nyt kuulla tämän. Operetta yrittää viedä mun kundin! Tunneks mä ees sua? Näpit irti Duusesta! Sä haukut väärää puuta. Kuka tää Duus nyt sit ikinä onkin? Niin jos se deittailee sua, niin tuskin olis mun juttu. Luuletko, et voisit napata sen vaan, koska ootte muka kapinallisia ja tykkäätte sit tyhmästä musta? Sun kans siis kattoo peiliin. Mitä toi tarkoittaa? Sulla on hämppis naamalla. Ja mun musa on kaikista parasta! Se ei ees tiennyt, kuka Duus on. Entä jos tää on väärinkäsitys? Seurataan sitä! Napataan ne rysän päältä! Hyi, mikä tää paikka on? Monster Highn katakombit. Koulu on rakennettu näiden päälle. Hiljaa. Oh, Cleo, mitä sä teet täällä? Yllätyitkö? Me seurattiin sua ja sun uutta tyttistä operettaa tänne alas. Sun pikkuinen... Ai mikä? Oi, ei, oot käsittänyt ihan väärin. Tää on vähän noloa, mut tää on, tai oli, mun lemmikki, Tuhka. Se oli eka, mitä mä rakastin. Ja eka, jonka mä pilasin. Tänään on vuosipäivä. Mä olin ihan pikkupoika, enkä hallinnut voimiani. Ja Tuhkaparka, se halus vaan leikkiä. Sen pitäisi palautua vuosipäivänä. En vaan tiedä minä vuonna. Kukkakimppu. Lohari Lilja, sen herkkuu. Anteeksi, jos mä olin vähän outo. Sä saat anteeksi. Olin oikeassa. Ehkä sun pitäisi vielä pyytää operetalta anteeksi. Mä mieluummin kärtsäisin tukkani. Enkä mä vieläkään luota siihen tytsyyn.